Moikka, mun nimi on Risto ja tervetuloa uuden videon pariin. Eräs kollega jakoi mulle WhatsAppissa uutisen Flixbusin rantautumisesta Suomeen tossa kesällä. Tästä poiminkin sit aiheen tälle videolle, sillä luulen, että monet on miettinyt, että mikä juttu tää Flixbus oikein on, joka tuntuu nyt nousevan pinnalle vähän niinku puskista. Itse asiassa bussipiirissä Flixbusin rantautumissa Suomeen on osattu jo oonastella jonkin aikaa. Niille, keille tämä Flixbus on täysin tuntematon juttu, niin tässä videossa mä aion kertoa, mikä tämä yritys oikein on ja sitten myös minkälainen tämä heidän pääavaus täällä Suomessa oikein on, joten tervetuloa seuraani. Mutta ennen kuin mennään itse varsinaiseen asiaan, niin jos hashtag bussijutut kiinnostaa ja et vielä ole kanavaani tilannut, niin tehdä se nyt. Tämä merkkaisi mulle todella paljon ja suuret kiitokset näin etukäteen. Nyt asiaan. Eli tämä Flixbus on saksalainen yhtiö, joka on perustettu vuonna 2013 Saksan kuljetusmarkkinoiden avautumisen jälkeen, ja vuoden 2015 aikana tämä yhtiö aloitti tavoittelemaan kansainvälisyyttä laajentumalla muun muassa muualle Eurooppaan, josta suunta jatkuu muun muassa Skandinaviaan. Ja nyt kesällä tuli sitten tieto myös Suomeen laajentumisesta. Flixbusin kotisivujen mukaan heillä on tarjontaa kaikkiaan 40 eri maassa, ja varsinaisia työntekijöitä Flixbusilla on 3000, ja Flixbus ei siis itse operoi näillä reiteillä, vaan operoinnissa vastaa paikalliset pienet ja keskisuuret bussiyhtiöt, jotka työllistää yhteensä yli 10 000 kuljettajaa. Kaikkia näitä niin sanottuja kumppaniyrityksiä on jonkun lähteen mukaan 500. Flixbus vastaa ainoastaan myynnistä, markkinoinnista ja hinnoittelusta. Heinäkuun lopulla Flixbus aloitti liikennöinnin reitillä Vaasasta Varsovaan, jonka kesto on noin 27-28 tuntia. Päivästä riippuen lippuhinnat on 60-80 euron luokkaa. Ja pelkästään Vaasasta Helsinkiin lippuhinnat on 10 euroa, eli tämä on huomattavasti edullisempaa kuin esimerkiksi Onnibussilla. Toki reittikin on ehkä aavistuksen erilaisempi kuin punaisilla busseilla. Nopealla vilkaisulla niin päivästä riippuen esimerkiksi Onnibussilla hinnat Vaasa-Helsinki välillä vaihtelee 17 eurosta jopa 30 euroa. Toki reitti kulkee eri kautta Helsinkiin kuin Flixbussilla, jolla vaikuttaisi tuo reitti kiertävän taas länsirannikkoa pitkin. Flixbusin mukaan tuolla reitillä on kaikkiaan 18 pysäkkiä aina Varsovaan saakka. Ja tämän reitin operoinnista ei vastaa suomalainen yhtiö, vaan liettualainen Ollex, ja Suomenlahden ylitys tapahtuu Tallinkilla. Jännä nähdä, miten kannattavaa näin matalilla lippuhinnoilla on liikennöidä tuommoista väliä, ottaen huomioon liikennöinnistä aiheutuvat kulut. Polttoaine ei ole halpaa, palkkakulut. Toki en tiedä, minkälainen on Liettuassa bussinkuljettajien palkkataso, ja sitten tietenkin tuo Suomenlahden ylitys. Se on selvä se, että suomalaiset bussiyhtiöt ei pystyisi näin alhaisilla hinnoilla operoimaan vastaavanlaisia kaukoliikennereittiä, koska nyt jo kaukoliikenne painii paljonkin kannattavuusongelmien kanssa. Aika näyttää, tuleeko tolla välillä, eli Vaasa-Helsinki välillä, katoamaan bussiyhteyksiä Flixbusin myötä. Joka tapauksessa kaukoliikenne elää jälleen todella mielenkiintoisia aikoja. Jees, kiitos videon katsomisesta. Jos tykkäsitte tämänkertaisesta aiheesta, niin painakaa ihmeessä yläpeukkua, ja jos tämä aihe herätti teissä jotain ajatuksia, niin jättäkää ehdottomasti kommentti. Ja jos hashtag bussijutut kiinnostaa ja et vielä ole tilannut kanavaani, niin kannattaa sekin tehdä nyt. Ja jos tiedät jonkun muunkin, jota voisi nämä hashtag bussijutut kiinnostaa, niin kannattaa myös hänelle vinkata tästä mun kanavasta. Muuten me näemme sitten seuraavan videon parissa. Törmäillään, muttei kirjaimellisesti. Se on moro!